Iso asia. Tämä on iso asia. Kieltämättä tämä video on jotain ennennäkemätöntä. Tämä on sellainen asia, mikä olisi ehkä pitänyt tapahtua joskus vuonna 2013. Mutta mä oon iloinen, että tämä tapahtui nyt. Nimittäin minä ja Rauski pelataan yhdessä Battlefieldia. Me pelattiin tämän uuden Baffan Portal-pelimuotoon, you know. Niinku klassikko Baffat, klassikko mapit, klassikko pelimuodot ja aseet. Ja se oli kyllä hauskaa settiä. Kiitos EA tästä kaupallisesta yhteistyöstä. Käykää tsekkaamassa videon tiedoista uusi Battlefield 2042 sekä Rauskin kanava. Tätä videoa ette varmaan siinä etunenässä odottanut, mutta ehkä te osaatte odottaa, mitä me kaksikkona saadaan aikaa tässä pelissä. Nauttikaa videosta. Yeah! Alright! Hey. Alright, let's go! Jätäänkin täällä! tossa on vihollisen vaunu tossa. Mä heitin naati, auttaako se mitään? No kyllä se auttoi! Oot sä kopterissa vai joku oma? Se on varmaan joku meidän squadissa, jos se näyttää vihreältä. Mä oon tässä bensa-asemaa, missä mä äsken kuoltiin. Bensa! Onks tää nyt tää se kaktusjuttu? Ei muistella noin p***kää vitsejä. Mut hei, me ollaan YouTube, tai ei me mitään muuta ookaan. Se on totta. Kierrätetään vaan kaikkia p***kää. Viidennettä vuotta. Ai jotain. Hello. Tästä vähän virtaa. Kiitos. Ah, save me, comrade. Juokset esilitysraudat kädessä sieltä. Kiitos. Mulla on vaan pistooli enää. Onnea siihen. Charge! Ei! Ei se mitään, mä hoida. Avata, mulla on tämmönen paketti sinne. Ota tosta. Zap! Viimeinkin se lakkomerksi tuli meikäläiselle. Yes! Miten sä lentää? Ota! Siitä! Jäpäs tulee olemaan joku MVP siinä, että kuinka monta kaveria on nostanut ylös. Mä oon kuollut 20 kertaa ja sit nostanut mut joka kerta. Kyllä. Hyvä joo, tulla leikkimään vähän sähköllä tohon jokeen. Niin sekin vielä! Mä lähdin jo. Katsotaan, tää on virhe. Joo. Ah, ei ollutkaan. Tai, niin. No. Oot sä siinä puikoissa? Jep. Okei, no mä luotan sitten ihan täysin tähän. Siis ei hätä, mä oon kova. Mä oon kova poika tota lentää. Tässä on vaan vähän vaikea hyökätä tonne tota rannalle, kun siellä on se ilmatorjuntakonekiväri, mikä räiskii ihan täysillä sut, kun sä... Joku muukin räiskii! Okei. Okay. Retreat! Abort mission! Tää on mun taktiikka. Ihan avoimella tässä keskellä. Mhm. Mä oon yhtä näkyvillä tässä kuin... Tai kaikkien näkyvillä niinku suomalaisten verotiedossa. No nyt se oma vaunu ampuu meitä. Pelottavaa. No joo. Missä se sitä puskassa on? Nyt se telppa oikein kasaa sen. Ei! Noniin. Mä tuun sun taakses. Se voi olla virhe! Ei! Siinä on pari tyyppiä. Kato. Möyhennä. Tossahan noita on. Yksi kuoli. Joo, mä heitän naattia sinne. Todetaan loputkin. Vasemmalta ampuu jostain tuolta. Mä sain. Kato, nice. Ei vaan tässä avoimella taas. Mä tykkään, että se ITKK ampuu sua sieltä laivalta asti. Kaikki vaan targettaa saman tien. Lakkoservulla! Mä hyppään tänne sun harteille nyt. Kumiveneessä. Let's go. Cool. Me otetaan tää kumivene ja mennään suoraan A1:lle. Joka on tässä vieressä. MITÄ?! Mist? Mä oon hulluu toi. Lentokone. Mitä täällä nyt kaikki? Risut ja männynkävyt tulee eteen. E1:stäkin viedään. Eihän tämä ole nyt kivaa. Me hävitään. Me oltiin voitolla. Tässä on vettä. MITÄ?! Tämä on vettä. No niin, se ilmeisesti on. Tossa on... sillan alla! Mä sain sen, se sai mut. Totta kai. Okay. Oh no, vielä joku toinen. Toinen ampuu, mistä? Tuolta. Toisen puolella. Yes. Kato! Ei, miten me taas hävittiin? Oh, kato! Paranee. Näähän on vasta lämpää nää pelit. Nyt mä otan sniper. Okei, mä otan Panzerwagen. Joo, me ollaan tässä tankissa. Mä oon kyydissä. Lähettiin vetää kylärinkiä. Mä vähän tuuppailen tuota etuvaa. Täytyy mennä tietenkin. Ei, hetkinen! Kato, nyt me sniikataan tuon selkää tuon yhden. Peekaboo! Hello! Kato, nyt kiinnitti huomioon. Se kohtaa naamioitu. Hei, et korkaa minnekään.
Nice. Hyvin tehty. Ja vihulta kalusto pois. Näin. Sel- Älä tuu siellä, täällä on vaunu! Okei. Okay. Mä hyppäsin eelle. Ei, mut täälläkin on! Tarkka ampuja. Yeah! Oot sä tässä? On! Sattuu! Mitä kohtaa pitää puhaltaa? Tuli pipi. Oh, no niin! Ei! No niin, me ollaan tässä molemmat sit. Kuole! Ou! Oh. Missä sä oot menossa täällä? Sori, mun täytyy jättää sut nyt. Joo, ei mitään. Tässä on mukavat oltavat tässä kiven päällä. Mulla on hyvät maisemat. Mä korjaan. Joo, hitsaa hyvää saumaa siihen. Hei, varo! Vasen! Jep. Ajat sitten mun yli siitä. Kirjaimellisesti vain kuolleen ruumiini yli. Älä paina kaasua yhtään enää, älä. En mä tiedä, vihu ampuu kovaa. En mä muista, oliks tässä joku sellainen, että USA:lla oli joku balanssietu tai jotain. Mä... Niin joo, semmonen joku... Mä tulin tänne vaan pitää hauskaa. Mä, niinku. Jep. Mä otin ton aimbotikin pois ja kaikki. Siis mulla on tää kontrolleri tossa. Mä tykkään, että joku huutaa tonne chattiin learn to play. Hei, kato! Mähän sanoin! Squad plays 1-7, mutta me oltiin kovin squadi. Mm. Helposti. Me oltiin kovin ottaa turpaa. Vaikutettiin niinku vaikuttajien pitää. Mhm. Vaikka tsekkaa mun putki. Oi kato. Kuinkas pitkä putki sulla päällä? Haluutsä jäädä siihen vai ei? Mennään tonne B1. Mä hyppään kyytiin. Ota. Joo, kirjaimellisesti hyppää kyytiin. Anna mennä vaan. Joo, mä koitan pitää tasaisena. On tällainen tarkkuusammunta-alusta. Kyllä. No varmaan mä... Okei. Okay. Mä oikeesti mä vedin jonkun sitä vauhista. Suoraan hedu. Kyllä nasahti. Nasahti ihanasti. Nice! Hetkinen. Rannat tulee vihollista. Suunta 315. Yes. Got him. Se on ihan paine siellä. Nyt se putki esiin. Kyllä. Ohi! Ai, ai, siellä on kaks! Yeah. Toi hedun ääni. Kling! Joo, se on tosi satisfying. Se on joo. Musiikkia korville kyllä. Hei! Toi kiusaa meidän vaunuun toille helikopteri. Ei käy, ei käy. Ota tosta tota RPG. Ei mä ammun... No niin, puuhuahan se meni. Siis jos sä oikeesti saat tommosen liikkuvaa alastolla niinku non-guided raketilla, niin mä tilaan sun kanava. Nyt se tulee takas. Oh, you ready? Boom. Okei. Okei, se meni. Kato, sait sen! Olisin joo, uskinut. Sain. Hienosti teet, joo, aivan uskomatonta. Ei, tilaa kanava. Onks mä hyppää siihen kyytiin? Se on kaks paikkaa, eikö ookki? Ei oo. Mut tuu tohon päälle. Siivelle. Tasasena. Joo. Mistä mä voin hypätä tämän? Noni, tosta. Let's go! Pidä kiinni! Oota, mä köytän itteni tänne katolle. Noni. Voi hyvänä aika. G-voima! Miten sä pysyt siinä? Ai! Kyllä toi ihan hyvältä näyttää toi sun meininki. Oh! Jep. Täällä on tosi paljon vilkkuvia valoja ja ääniä. Pitäisikö mun hypätä pois? Ei, ihan vakaata toi sun lentäminen näyttää. Kaikki hyvin. Tää on oikeesti tiukka peli nyt. Me voidaan ehkä jopa voittaa. Joo. Tehdään parhaamme. Annetaan jep. Kaikkemme. Jätetään se hiki tänne taistelukentälle. Tossa, hello! Onks tossa toinen tällainen? Oh! Se on vielä alas! Nice. Laskuvarra tulee yksi. Dead. Kato! Voitettiks? Ei! Mitä me pidettiin kaikki? Thompsoni käteen ja lähetään Thompsottaa sitä. Elikkä meidän pitää tappaa toi vippi. Joo, se mikä näkyy punaisella. Joo. Tähän sitten easy. Mennään vaan tappaa, kato. Tää, no niinpä, niinpä. Näin, lähettää. Lähetään ottaa. Voi herra jeesta, sille jäi yksi HP. No niin. No nyt se on kuollut. Nice. Yep. Tuleeko niille niinku uusi vippi vai? Ei mun selässä! Lakko, sä oot vippi! Me piilo! Aivan vippi! Voi perse! Me piilo, ei siihen keskelle kaikkeen! Mä suojaan! Oli pakko josta karkuun. Hyvä, se on ihan oikein. Kaikki haluu nimmarit. Ei tänään. Meet and greet ohi. Ei! Noo!
Ouu, mikä longshotti. Nice. Missä niiden vippi on? Joku selässä, ei oo enää. Kiitos, kiitos. Sieltä. Ah, se vippi oli tossa ja se kuoli. Okei. Okay. Teidän talos viilisee vihollista. Kyllä. Kaikki ilo. Please. Kaikki pelit päättyy. yks voitto. Onko se kaikki hyvin? Uskalla liikkuu. Oi hyvä, ne aika tää mun aimi. Lähdetään hakemaan sitä vipi. Joo, mullakin on vähän pläänenä tässä sama. Lähdetään hakee. Ei! Kyky. Mä oon samassa talossa senkaan. Hello! Oi, saiks se? Joo, sain. Lähetään hakee vippi. Joo, joo. Mä kerran toiselta puolelle. Tää on meidän. Kato, siinä se on. Yes. Nice. Let's go! Tossa on meidän vippi meidän vieressä. Nyt puolustetaan sitä. Juokse suojaa. Mene. Ei se varmaan tajuu, että on vippi. Älä please kuole. Ai, vihollinen yläkerras! Miten se sinne pääs livahtaa? Noin. Nyt tota niin, savuaa sorme. Please, joku muu kuin M1. Joku muu! Kato. Jes, saatiin se. En mä tarvi mitään muuta, tää on hyvä ase. Mennään se yhdessä. Ah! Ei tarvi mennä! Voitto! Mitä? Oi, kirous on langennut. Kyllä. Eka peli, eka voitto. Näin me tehdään tää. Ai, silleenkö se menee?